Rukousmyllyn, joka on tämmöinen elektroninen laite. Ja oletko itse sitä mieltä tai yhdytkö tähän, että Suomi on Euroopan ja maailman teknologiamaista edistyksellisin? Siinäkin pointtia tässä kyllä tuodaan esille. Miehet käyttävät paljon tämmöistä hienomekaniikkaa tässä laitteessaan. Niin onko se sinulta kannanotto tähän Suomen asemaan? Kyllä, se on ilman muuta selvää. Täällä itse nuoruudessani ja keski-iässäni harrastanut keksintöjen tekemistä. Järjestettiin aikoinaan sellainen koko valtakuntaa esittävä keksintökilpailu, johon osallistui 7000 henkilöä. Siinä oli mukana isojenkin firmojen tuotekehittelyn osastoja. Ja palkinto oli sen aikaista rahaa 100 000 markkaa. Vaimoni muuten sanoi, että minä löin sitten omaa kilpailuehdotusta postiin, snottakuullahan sinne tommosia. Luulekaan, kun on pelkästään näitä kilpailukutsuja on jaettu 1 700 000 kappaletta postin välityksellä ympäri. Tämä on täällä niin vielä sieltä, että sä nyt ajattelet, että 100 000 on semmoinen rahasumma, että se meikäläisille kyllä kahtera, että jos mä olin, että saattais muutamaksi viikoksi liittää aika mukavasti. No niin, varmaan kun naiset otti vähän kun siihen epäilyt, että no minä voitin sen tietenkin. Ei sinä sen kummattaa. Mikä keksintä se oli? Oli viljelyjärjestelmä. Täysin maata kaatava systeemi ja hirveä. No, mitä älykäs, että siitä minkään pois. Onko sitä hyödyntä?